valita pois se minusta. Minun puolesta asukkaat voi matkustaa ihan mihin tahtoo. Avain pitää jättää. Siis toiset asukkaat kyllä jättääkin Mitä sä duunaat? Minä yritän murtautua puustiselle. Siellä on patterissa jotain vikaa, vesi valuu meille alakertaan. Tässähän on mieheni Seppo. Seppo Taalasmaa. Okei, me hoidetaan tää tästä sitten eteenpäin. Varmaan mennyt vaan jonnekin sukulaisille matkoille. Jenni! Jenni, herää jo. Arvaa, mitä rappu on täynnä poliiseja, ne murtautu. Mihin ne poliisit murtautuu? En mä tiedä, tai siis tuon Puustisen asuntoon. Kuka toi on? En mä tiedä. Joku oli unohtanut sen baariin ja mä ajattelin korjata talteen. Se oli niin söpö. Mikä sen nimi on? Toni. Hauska tavata. Kiva nimi. Mun pitää mennä, mä oon jo myöhässä. Pura kauppakassi ja hoida toi ulos täältä. Joo, isosisko. Sä tulet tikkaa tästä kympillä, mä oon aivan varma siitä. Tervetuloa tulevaisuuteen. Aki, mä en ihan usko, että tää on se, mitä me etsitään. Pikkuremontilla loistava. Tohon baaritiski, tonne narikka. Käytä mielikuvitustas. Ehkä meidän pitää jatkaa vielä etsimistä. Me ollaan tsekattu näitä mestoja jo 2 kuukautta ja mikään sulle ei kelpaa. Oot sä ihan rehellisesti sitä mieltä, että tästä voi tulla jotain? Tästä voi tulla hieno, omaleimainen ja tyylikäs helsinkiläinen kuppila. Ainakin omaleimainen, joo. Anteeksi, että mä oon myöhässä. Katja! Tässä on Aki, Katja. Katja on mun työkaveri. Se on suunnitteluosastolta, sisustussuunnittelija. Moi. Moi. Hauska tutustua ja tervetuloa meidän kahvilaan. Saitteko te sen Puustisen patterin vihdoinkin kondikseen? Äiti, onko jotain tapahtunut? Se oli ihan kauheeta. Siis ihan hirveetä. Mennään chiikaan. Ennä poivoa. Meidän älä viitti Hanna. Kerrankin meidän talossa tapahtuu jotain siistiä. Onko sun mielestä siistiä, jos joku kuolee? No kuinka usein te pääsitte näkemään kuolleet ihmisiä mitä? Mene sisään sit vaan. Messä ensin. Silja, kuka tässä oikein Hanna? No, mennään sit jo. Mä oon kohta valmis. Hyvä. No mitä selvettiä te luulette tekevänne? Me vaan tultiin kattoo. Painokaa tiehenne nyt. Täällä ei ole mitään nähtävää. No menkää ulos! Mennään. Onks täällä kahvia? Muistan, että me tavattiin baarissa ja että meille tuli joku pieni kina. No en mä nyt sitä ihan pieneksi kinaksi kutsuis. Sä kaadoit mun paukun mun päälle ja sen jälkeen sä haukuit mut pataluhaksi. Mitä sitten tapahtui? No sitten me juteltiin ja me ruvettiin tulee ihan hyviä juttuja. Sä kerroit sun harrastajateatterin menneisyydestä. Kristus. Mitä sitten? No, sitten sä tulit niin känniin, että mun piti tuoda sut kotiin. Ja sitten? Et sä muista? No sanon nyt. Oltiinko me niinku... Niinku mitä? Tiedät kyllä mitä. Sori, sun täytyy nyt kyllä sanoa selvemmin, koska mä en muuten ymmärrä. Yhdynnässä. Joo, sä vaikutit kyllä aika innokkaalta, mutta sä olit sen verran hyvässä kunnossa, että mitään ei tapahtunut. Kiitos. Tai oikeastaan. Saat anteeksi. Miten olisi sen kahvin laita?
Hyvä. Tulittekin just sopivasti auttamaan. Rouva Puustinen on kuollut. Me nähtiin sen ruumis. Joo, arvahaisiksi se pahalle. Se oli ollut siellä varmaan jotain kuukauden. Poliisit joutu murtaa sen oven. Surullista. No, oli se jo aika vanha. No ei siinä ole mitään surulliset vanhat kuolee. Hei, Faija ja Hanna tulee takaisin ihan kohta. Ja mä haluan, että täällä on silloin kaikki erittäin siistiä. Hei, kai Hanna saa itsekin siivota. Saku, tehdäänkö niille mahdollisimman kiva kotiin? Joo, tee vaan. Tyyne puhustes parka. Luuleeko että se sai maata siellä pitkäänkin yksikseen tuskissaan, pystymättä huutaa edes apua? Yritän nyt vaan olla ajattelematta sitä. Ehkä se oli sydänkohtaus. Voi luoja, ettei se vaan joutunut kärsiin. No älä nyt huolehdi. Ja sitä paitsi sille asialle ei kerta kaikkiaan voi enää yhtään mitään. Se oli sitten niin mukava nainen. Siis se ei koskaan aiheuttanut kenellekään harmia. Juo tää. Se tekee sun olos paremmaksi. Siinä on vähän faijan viskiä. Äiti! Mä avaan. Juo nyt. Sä oot saanut pahan shokin, tätä helpottaa. Ei sitä tällaista asiaa koskaan pysty edeltä ottaa. Isä! Se on poliisi. Rikoskomissario Viita, anteeksi häiriö, mutta jos sopii, tarvitsisi vähän tietoa. Tyyni Puustisesta, totta kai. Joo, kiitos. Tän ei pitäisi viedä kauaa. Mä voin kuvitella, miten järkyttävää sen täytyy olla teille. Löytää Tyynen ruumis. Oli se. Milloin te viimeksi näitte hänet? No se taisi olla silloin, kun oli se sähkökatkos. Rouva Puustinen luuli, että sulakkeet oli palannut. Se oli pyhämiesten aikaa. Ettekä te ole nähneet häntä sen jälkeen? Ollaanhan me ihan koko ajan. Taukoamatta. Milloin? Eli on mahdollista, että hän on ollut kuolleena asunnossaan viikkoja. No jos mieleenne tulee jotain, josta voisi olla apua, niin soittakaa minulle poliisilaitokselle. Joo. Näkemiin. Näkemiin. Kun ei tässä pystynyt jää jokaista asukkia vartioimaan. Pitäis poliisinkin se tietää. Äiti, mä oon varma, että poliisi tietää sen muutenkin. Kuvitelkaa. Baaritiski. Pulloja ja laseja. Espressokone. Me voitais hommata semmonen vanha tyylikäs jukeboksi. Viikonloppuisin olisi elävää musaa. Musta tärkeä kysymys on, miten tämmöisestä murjusta mukaan ikinä saa edes riittävän hygienisen, että voi esimerkiksi tehdä ruokaa tai ylipäänsä. Hengittää. Mä hoidan kaikki yksityiskohdat. Luvat, siivouksen, remontit, no problem. Älkää nyt puhuko huonoista ideoista, kun keksikää hyviä ideoita. Sinänsä mua kyllä viettää ajatus, että mä näkisin sut täällä juuriharja kädessä. Sä tuut näkemään, usko pois. Mut mä en tiedä, että onko se niin suuri huvi, että mehän sen takia vaan rahani likoo tähän firmaan. Katja, sano sä nyt ammattilaisen painava sana. Kyllähän sä näet, että tästä saa kohtuullisella työllä ihan viehättävän paikan. No, Te ootte toivottomia. Mun täytyy selittää tämä asia teille kädestä pitäen. Tulkaa. Tekin voisitte kyllä jeesata edes vähän. Emme jeestaa sua parhaiten pysyttelemällä pois tieltä. Sitä paitsi sä tarvit pehmeän laskun siviilielämään. Et sä tiedä, miten vaarallista on, kun äijät vapautuu liian nopeasti intin tiukasta kurista. Ne voi mennä ihan sekaisin. Ai kun sä oot huomaavainen. Sitä paitsi mä en tajua, miksi teet nyt tästä tällaisen numeron. Faijahan on ollut lomalla siinä kaikki. Ainahan täältä näyttää tältä, kun se tulee. Joo, mutta tää on nyt vähän eri asia. Miten niin? Koska mä sanon niin? Mä menen Mialle. Etkä mene. Faija ja Hanna tulee ihan kohta. Ja me otetaan ne vastaan koko porukka. Kiitos mukavasta matkasta, Hanna. Tää on niin romanttista. No,
Kiitos yösijasta. Eipä kestä. Mun pitää varmaan hipsiä tästä menemään. Mä voisin ottaa sun puhelinnumeron. Siltä varalta, että mun rupesi tekemään mieli taas kaataa jonkun päälle drinkkejä. Ai sä asut Töölössä? Asuin. Mä olin vähän aikaa Saksassa ja multa meni kämppä alta, että just nyt mulla ei ole vakituista kämppää ollenkaan. Kännykästä saa kiinni. Niin säkään et ole aivan täydellinen. Ihan joka suhteessa. Kuule, sä et tiedä, mä oon ihan täys kaos koko jätkää. Mut mulla on pieni sviitti varattuna hotellista, mä menen varmaan väliaikaisesti sinne. Ellet sä halua jäädä tänne syömään? Mulla on nimittäin hirveä nälkä. Mulla on aina kankkusessa. Kuin myös. Ihan hyviä mä voisin jäädä. Mikä sun nimi muuten on? Jenni. Okei, yhdellä ehdolla Jenni. Mä tarjoan sulle sitten joskus kunnon illallisen. Okei. Tulipa kummallinen olo, kun ovella tuli vastaan 2 miestä ja kantoi ruumista paareilla. Se oli rouva Puustinen. Me nähtiin se kuolleena. Sen kädet oli ihan sinistisiä kuin matoja. Hei. Hei, sä oot varmaan Hanna. Mä oon Aleksi. Joo, hei. Mä oon kuullut susta. Niin, mäkin susta. Harmi, että ei ole nähty aikaisemmin, mutta mä olin... Intissä mä tiedän. Mitä Silja? Tervetuloa kotiin, Niska. Sulla on varmaan hirveä jono niin pitkän reissun jälkeen. Mä annan sulle juomista. Kiitti. Haluatko perustaa kahvilan oikeesti itse vai onko kyse vaan siitä, että tuo sun kaveris haluaa? Kyllä mä haluan, vaikka Akihan tässä on toiminut primusmoottorina. Mä vaan rahoitan. Aki vaikuttaa olevan tosi nastakundi. On se jo ehdottomasti. Mitä paremmin mä oon tutustunut siihen, sitä enemmän mä alkanut pitää siihen. Missä sä oot sen tavannut? Ihan vaan yhdessä kapakassa, yhdellä klubilla. Silloin jotain ihan hämäriä tuttuja ja me päädyttiin sitten niiden kanssa samoille jatkoille. Me yritettiin molemmat pokaa samaa naista. No, kumpi vei voiton? Ei kumpikaan. Aika nopeasti me tajuttiin, että niiden bileiden isäntä oli se Mimmin kundi. Siis eikö Akikaan tuntenut sitä? Ei. Ja niin siinä sitten kävi, että me molemmat lennettiin pihalle. Ootte te kyllä mahottomia. Aki on näin. Ei, se on ihan oikeesti hyvä ystävä. Mutta se on varmaan myös sellainen kaveri, jolle on vaikea sanoa ei. Ja miksi mulle pitäisi sanoa ei? No niin, eikö sun pitänyt kertoa, miten vesi muuttuu viiniksi ja neandertalin luola trendibaariksi? Selitys istuu tässä. Minä teen sen. Pitikö sun raata meidät tänne asti kuulemaan? Piti. Ja nyt voidaan vetää kännit. Tosi vakuuttavaa. Sä et kyllä tolla puheella laittaisi markkaakaan oman rahakin yhtään mihinkään. Olettaa, että sulla ois markkaa. Miksi sen pitää olla just kahvila? Mä näytän sulle. Hei, anteeksi. Mä haluaisin vaan kysyä, että onks kaikki hyvin? Anteeksi, mutta mitä se sulle? Kato, hyvä ravintolanomistaja haluaa vaan tietää, että mitä sen asiakkaat ajattelee. Ai jaa. No, mulla menee ihan hyvin. Onks palvelu hyvä? Onks vessat siisti? Kerro vaan ihan rehellisesti. Kaikki ihan jees. No ei kai tässä sitten muuta kuin hauskaa iltaa sitten. Baarinomistajana tapaa kauniita naisia. Siinä on kaikki. Ja me pidetään naisten tapaamisesta. Erittäin paljon. Pysyt siinä. Eipähän vuoda enää. Mutta ei kyllä toimikaan. Surullista. Ihminen makaa viikkotolkulla kuolleena eikä kukaan tiedä mitä. Niin se. Se on surullista. Yksinäisyys on kamalaa. Sulla on mut. Tiedän. Surullista on sekin, että kaikki kaatuu aina meidän niskaan. Joku kuolee, joku onneton yksinäinen vanhus ja me korjataan patterit ja ovet. Me kutsutaan poliisit ja siivota. Eikä kukaan meitä kiitä. Niinhän se on. Tule. Mennään kotiin. Kato, nyt tulee paras. Kato, mitä pullistelua. Faija, nämä kuvat on järkyttäviä. Sä oot päästänyt itses ihan rapakuntoon. Tsiigaat tätä. Hirveet Michelinit vyötäröi. Poika, se on lihasta väärässä paikassa. Aha, te ootte vaan kateellisia mulle, kun mä oon saanut iskettyä itselleni näin upean näköisen naisen. Myöntäkää pois. No siinähän nyt ei ole mitään kadehdittavaa, että joku munaa itsensä täydellisesti.
Pojat, hei, älkää nyt aliarvioiko isänne. Sehän on niin nälkäinen ja energinen, että siinä jää moni parikymppinen toiseksi. Hei, toi juusto muuten näyttää presis samalta kuin sen kuollennaisen iho oli. Se on ihan törkeelle. Kaikki poliistikin yrjäs ihan hulluna. Anna olla. Voi anteeksi, ei ollut tarkoitus pilata fiilistä. Pitäisikö mun puhua sen kanssa? Ei. Kyllä se siitä rauhoittuu aikana. Lasku. Joku tämmönen baari teidän pitäisi perustaa eikä mitään rähjästä murjua. Äläs nyt. Sä designaat ja mä toteutan. Yhdessä me saatais Sikalasta tekee vaikka palatsia aikaiseksi. Sä oot ammattilainen, sulla on visioita ja ideoita. Tajuutko, miten paljon sitä duunia tulisi loppujen lopuksi olemaan? 562 ja 30. Missä mun lompakko? Joo. Münchenistä tein varauksen, pitäisi olla sviitti. Ai mitä? Ootteko te tosissanne? No voitteko te... Aha, selvä. Kiitos. Mitä nyt? Ne on antanut mun huoneen pois, kun mä en tullut eilen. Siellä on joku iso kongressi ja koko paikka on ihan turvoksissa. Voi. Kuule, kiitti tosi paljon, mutta mun pitää nyt tosiaan ruveta etsiä itselleni hotellihuonetta täksi yöksi. Sä voit jäädä meille yöksi, jos sä haluut. En mä halua olla vaivaksi. Ja entäs sun siskos? Se on sen mielestä ihan okei. Meillähän on täällä melkein koko ajan jotain vieraat tossa ylimääräisessä huoneessa. Oot vaikka muutaman päivän, kunnes saat kämpän hoidettua. Kyllä meille sopii. Minä maksan. No olipa todella hauskaa. Älä nyt leikistä sukut. Tää oli vaan tämmönen meidän teema. Niin, mut siihen Teppu kuuluu, että se tehdään loppuun asti eikä mamoilla kesken. Hanna, pyydäs Jukkaa soittaa sulle taksi. Sä et varmaan näin myöhään halua kävellä yksin kotiin, kun sulla on se laukku ja kaikkea. Nyt riitti. No ei näin hyvää tilaisuutta tuu toiste. Nyt se on kerrottavaa. Niin se on tehtävä. Katja, oli hauska tutustua. Toivottavasti sulla oli tänään edes pikkasen kivaa. No, ihan pikkasen. Hyvää yötä. Sähän melkein syö sun kädestä. Mitä sä et tehdä sillä? Tarvitaan joku suunnittelemaan kahvilan sisustus. Musta tuntuu, että Katja tekisi sen melkein ilmaiseksi. En mä tiedä. Kyllä mä vieläkin vähän ihmetyttää, mitä sä et saada siitä yhtään mitään kaupallista. Mut kai sitten tiedät, mitä sä teet. Tarkoittaako toi sitä, että sä lähdet mukaan diiliin? Kai sitä sitten tarkoittaa. Perhana jätkä, sä oot hyvä tyyppi. Tätä sä et tuu katumaan. Moi. Moi. Ai moi. Mitä helvettiä toi tekee täällä vieläkin? Sen hotelli on saman tekevää, selitä aamulla. Juhari. Onks kaikki hyvin? Tietysti. Niin, mä halusin vaan kertoa teille kaikille, että meidän loma ei ollut ihan tavallinen loma. Me nimittäin mentiin sen aikana naimisiin. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Joten Hanna muuttaa nyt meille.